KRP-päävalmentaja Janne Kainulainen. Tupla viikonloppu on paketoitu tänään, että voitatte 7-6 hyvin, hyvin dramaattisten vaiheiden jälkeen. Ainakin itse selostamossa niin vähän sydän hakkasi ja taisi äänenpäännytkin noista. Mutta minkälainen oli päävalmentajan tunneskaala tämän ottelun lopussa? No, kuulostaa ihan samanlaiselta, että oli vauhtia ja vaarallisia tilanteita ja tosi kova vastus, että on niin kuin ollut hienosti koutsattu ja taistelee, vaikka on paljon muuttunut ja mistä sarjoista onkaan tullut, niin kotiluolassa täällä kyllä, että on niin kuin Koivuniemi ja kumppanit tehnyt aika mahtavaa ottelutapahtumaa ja jengi saa tuosta selvästi kotijoukkojen virtaa, että silleen on hieno ja sarja paras selostaja täällä. Asiantuntija ei ehkä ole, mutta selostus on myös loistavaa. Hieno täällä on pelata kyllä, että hyvä meininki. No, paljon kiitoksia. No, miten sitten F-liigan paras päävalmentaja tuumaa siihen, että täysi pisteposti lähtee täältä mukaan? Se ei varmaan helpolla tullut ainakaan. No, ei missään tapauksessa. Että kyllä me tiedettiin, että on vastustaja tiukka ja oli paljon vastustaja hyvyyttä. Että, onneksi nyt se 3 pinnaa tuli, että vähän lyhenee perinteisesti tuo reissu, mutta hyvä tämmöisiä vähän huonompia ja ruskeampia pelejä itseltäkin, että tiedetään, että ei ole vielä valmista ja menee nuo kauluspajakin napit vähän ehkä ylänappi kiinni, ettei vielä lähdetä leijumaan. Niin silleen tärkeitä pelejä tämmöistä. Varmaan kansa haluaa tietää tähän loppuun ja siitä myös otettiin kiinni monesti Laukinkaan tuossa studiossa, että kävikö Janne Kainulainen jumpru terassilla? Ei tullut käytöä, että sen verran kylmät kelit, että ei uskaltanut lähteä ulos kyllä, että hoidetaan nämä pelit teille ja vapaa-ajalla sitten keksitään jotain muutakin vaan juttu. No, ehkä me nähdään kesällä siellä sitten, mutta ei mitään. Kiitoksia, että mä päästän sut kotimatkalle. Kiitoksia tästä ja tsemppiä seuraava. Kiitos paljon. Toripoliisia käytiin kattoon, niin siinä on toria voi varata sitten. Nähdään siellä kesällä. Hyvä. Kiitos paljon. Kiitos.